pyörtelee maalin takana. Uusikartano yrittää kääntää ja sieltä se tulee. Riku Uusikartano kääntää ja se on as. Se on yksi parhaista maalintekijöistä, mitä tälle pelille voi tulla. Se on Arttu Heikkilä, joka sen iskee Hermeksen omaa junioripolkua edennyt. Nuorukainen, joka on tällä hetkellä pelaamassa todellista läpimurtoa, tekee ottelusta toiseen todella kovaa tulosta. Tämä jääkobra kasvatti ja aivan mahtavaa vielä myös, että tässä Legends-ottelussa mukana ollut Aki Uusikartano pääsee tämän seuraavan paikan päältä nyt, kun poika Riku Uusikartano tekee uskomattoman tyylikästä duunia siellä maalin takana. Syöttää Hermeksen urinpalun läpikäyneelle Arttu Heikkilälle. Ja näin ollen tämä Nelosen ja näillä jätkillä on hauskaa. Katsotaan miten yleisö tuohon reagoi. Kyllä siellä kivaa on katsomossakin, kun Hermes uutta hyökkäystä jo kääntää tuonne jokerialueelle. Yliniemi pyrkii rikkomaan tuonne hyökkäysalueen. Puolustusviisikon Hermes pyöritys jatkaa. Loistava syöttö, Matikainen lauto, nyt menee tuurilla, mutta kaikki lasketaan. Onpa erikoinen pätkä. Siis juuri päin sanomasta ensimmäinen 10 minuuttia täysin Hermeksen painetta. Sen jälkeen pari minuuttia tuossa mentiin ihan kokkolaisten päädyssä, kun jokerit sai vähän meininkiä. Mutta nyt kaksi salamamaalia sitten Hermekselle. Ihan perän jälkeen tämä toinen tulee toki tuurilla, mutta tuuri syntyy tekemällä Aholla keskustaan. Sen jälkeen Matikainen lauko jonkun epäonnisen taitaa Oksasen mailasta, kenelle se sitten lopulta kimppoa. Kolppaselle ei tuossa hirveästi nyt jää palaa sitten torjua, mutta näin se on. Tuuri syntyy tekemällä ja loistavasti Hermeksen tämä puolen minuutinen paine, niin ai että mitä täällä tapahtuu. 1-2 lukemat vaihtuvat 3-2, siellä oli aika totista herrasmiestä katsomassa, mutta minkäs teet? Oseniaks kiekkoulos. Nyt sitten katsotaan, pystyykö jokerit vastaamaan ja vuorostaa näihin kahteen Hermes-maaliin. Lempäriä sinne ainakin lyödään kentälle. Hän on yksi tehnyt yhtä paljon maaleja kuin tai siis enemmän maaleja kuin, en mä tiedä mitä mä nyt oon sanomassa. Kaksi maalia hän on tehnyt. Yksi tehnyt jokerinen maali tänään. Lausniemi vasemmalta sisään. Lausniemi uudelleen kääntää! Terve, mikä ilta tää on! Terve, mikä ilta! Minuuttiin kolmas maali! Ei hyvänen aika tää räjähtää tää mökki! Hyvätten katto lähde irti, kun Hermes pistää sitten oikeasti show käyntiin tuolla hallissa. Ja se on Eero Klintrup, joka on seuraava maalin tekijä. Siinä aluksi vähän Lausniemellä pomppii kiekko, mutta lopulta hän sen saa käännettyä tosta kauniisti kiekon maali. Ja nyt sitten jokerit ottaa aikalisen, ja kyllä se nyt näin on, että kyllähän tässä nyt täytyykin aikalisen ottaa. En mä tiedä mitä täällä tapahtuu. Minuuttiin painaa kotijoukkue 3 maalia. Ja